Hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä keikan aikana. Niitä on täällä kolme, ja mä haluan, että sä hoidat ne kaikki. Selvä. Tässä tarvitaan lihasmassaa. Murray, sä olet ainoa, joka pystyy tähän. Tömistele ottaaksesi tavarat ja heitä ne hälytystormiin. Onnea matkaan! Tarvitset sitä! Tunteikaa vihani! Jos haluat poistua taisteluasennosta, pidä R1 näppäintä pois!
Liikkumatta, Cooper. Konstaapeli Niila. Toinen poliisinainen mun jäljillä. Hei, mä johdatin sut tänne. Se Claw Gang-lipsahdus oli siis vinkki. Miksi sä autat mua? En ole yhtä mustavalkoinen kuin Karmeliita. Mä tiedän, mitä harmia noista Clockwork-osista voi olla. Enkä halua, että ne joutuvat Claw Gangin kynsiin. Entä sitten? Tarvitaanko varkaan pidättämisen toinen varas? Jotain sellaista. Mutta jotta mä voisin luottaa suhun tässä jutussa, mun pitää tietää, että sä pysyt perässä. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti? Älä jää jälkeen. Sly! Juokse pitämällä R1-näppäintä pohjassa! Muuten et pysy Konstaapeli Niilan vauhdissa!
Pärjäsit hyvin, Sly. Eiköhän me tulla toimeen. Hauska, että kelpaa. Minähän en voi tunkeutua Dimitrin yökerhoon ilman etsintälupaa, mutta mulla on sattumalta takaoven avain, jota sun kaltaisesi henkilö voi käyttää kuinka haluaa. Me totisesti tullaan juttuun keskenämme. Diskon keikka vaatii mun räjäytystaitoja! Palaa turvataloon! Mä vedän sillä välin välineet niskaan! Thank you.
Sori, Bentley. Tuulettimilla ei voi kävellä. Ne pyörii liian lujaa. Niitä voi hidastaa tällä ohjauspaneelilla. Mutta sun pitää ensin kääntää monta taskua. Vartijat kantavat hauraita erikoisavaimia, jotka eivät kestä iskuja. Muista pölliä avaimet ennen kuin lyöt vartijat kanveesiin. Tiivi vartijan taakse ja tyhjennä sen taskut ympyränäppäimellä. Aivan vaan! Joskus arvotavara on syvemmällä!
Thank you.
Painokonehuoneen suojaukset on sammutettu!